Turvallisuus on tärkeää kaikille teollisuuslaitoksissa työskenteleville. Työntekijät, urakoitsijat, tavaran toimittajat ja muut paikalla olijat altistuvat päivittäin monitahoisen ympäristön erilaisille riskeille. Nämä riskit muuttuvat ajan myötä. Osa niistä on selkeästi näkyvissä, mutta osa on näkymättömiä. Miten siis luomme turvallisemman työpaikan yhdessä? Julkaisemalla kaikki tärkeät turvallisuustiedot. SSG On-Site on digitaalinen viestintäpalvelu ja sovellus, joka varmistaa, että kaikki saavat tarvitsemansa tiedot oikeassa paikassa ja oikeaan aikaan. SSG On-Site täyttää sekä toimipaikan että käyttäjän tarpeet ja tekee työpaikasta turvallisemman. SSG On-Site on yksi SSG Safety-kokonaisuuden tärkeimmistä osista. SSG On-Site-sovelluksen avulla voidaan tavoittaa kaikki alueella olevat työntekijät ja tarjota heille ajantasaista ja olennaista tietoa suoraan heidän puhelimiinsa sijainnista riippumatta. Sovellus täyttää 3 keskeistä vaatimusta teollisuuden toimipaikkojen turvallisuuden parantamisessa. SSG On-Site tarjoaa teollisuusalueelle täysin paikallisen ja dynaamisen viestintäkanavan, jonka kautta voidaan hallinnoida kaikkea turvallisuuteen liittyvää viestintää. Käyttäjänä voit helposti muodostaa yhteyden yritykseen, jolla työskentelet, tarkistaa omat käyttöoikeutesi ja tarkastella toimipaikan ajantasaisia tietoja aina tarvittaessa. Sovelluksen kautta löytyy myös monia muita toimipaikkoja. Ulkoasu ja käyttökokemus on aina sama. Näin voimme vähentää väärinkäsitysten riskiä ja parantaa turvallisuutta, erityisesti urakoitsijoiden osalta. SSG On-Site kerää käyttäjille kaikki ajantasaiset turvallisuustiedot ja yleiset tiedot alueesta yhteen paikkaan. Lisäksi se kerää kaikki päivitetyt yhteystiedot ja mahdollistaa omien yhteystietoluetteloiden luomisen, mikä helpottaa merkittävästi oikeiden yhteystietojen löytämistä nopeasti. Palvelu helpottaa myös päivittäistä turvallisuustyötä riskiluetteloiden ja vaaratilanneraporttien parissa tarjoamalla käyttöön interaktiivisia lomakkeita. Paikannus ja paikalliset kartat luovat selkeän yleiskuvan alueesta, auttavat löytämään oikean paikan nopeasti ja näyttävät tärkeät kohteet, kuten defibrillaattorien ja kokoontumispisteiden sijainnit. SSG On-Site on aina käytössä. 24 tuntia vuorokaudessa, 365 päivää vuodessa, hätätilanteissa. Toimipaikat voivat lähettää hälytyksiä kaikille käyttäjilleen toimipaikoillaan ja lähettää säännöllisiä päivityksiä sovelluksen ilmoitusten avulla. Hätätilanteissa käyttäjät löytävät oikean hätänumeron yhdellä napsautuksella. SSG On-Site-käyttäjänä sinä ja työtoverisi hyödytte nykyaikaisen ja dynaamisen viestintäpalvelun eduista, jotka perustuvat täysin teollisuuden todellisuuteen ja haasteisiin. Tämä tarkoittaa myös sitä, että käytössäsi on jatkuvasti kehittyvä palvelu, johon lisätään uusia toimintoja SSG Safetyn tehtävien suorittamiseksi entistä tehokkaammin. Meille kaikille on yhteistä se, että haluamme jokaisen meistä saapuvan kotiin vahingoittumattomana kunkin työpäivän päätteeksi.